Siinä on sitten yleisimpiä matotyyppejä, eli verkkomadot levii tietokoneverkossa itsenäisesti ja siirtyy nimenomaan verkkoyhteyksien välillä. Ja hyviä kohteita on just nämä suojaamattomat verkkoyhteydet. Ja sitten sähköpostimadot voi olla liiketiedosta tai osana jopa itse viestiäkin. Ja lähettää itsensä käyttäjäkoneelta löytyviin osoitteisiin. Ja siinä on jotain perustietoa. I love you-mata vuonna 2000, tommosia tunnetuimpia. Jopa 50 miljoonaa tartuntaa 8 päivässä. Ja tääkin taitaa olla sillä Visual Basic skriptillä tehty. Ja levisi liitetiedostona. VBS oli piilottu tiedostopäivät, se näytti niinku tekstitiedostolle, mutta olikin sitten jotain ihan muuta. Ja lähetti just nimenomaan kopioin itsensä niihin sähköpostiosatteisiin, mitä löytyy 15. Sitten tuossa on vielä sanonut näistä virusten torjunnasta, että miten sitten voitaisiin näitä vastaan taistella. Niin käytetään teknistä torjuntaohjelmaa, joka tunnistaa virusta ja tekee niistä vaarattomia tai poistaa ne kokonaan. Mutta niin kuin sanottu tuossa jo aiemminkin, että se, ennen kuin sitä ohjelmaa voi käyttää, se virus on oltava olemassa silloin. Mutta se voi olla jo myöhäistä. Osittain silloin. Ja suojaa monelta eri uhalta, jos vaan pitää ne ajan tasalla ja päivittää jatkuvasti. Nimenomaan silloin, kun on nettiyhteys koneessa. Ja sieltäkin on kova kilpailu näiden ohjelmien välillä. Mikä on paras, niin siksi täydellistä ohjelmaa ei ole olemassakaan. Eikä varmaan tulekaan. Mitä te olette mieltä? Olisiko teidän mielestä mahdollista, että virustorjuntafirmat kirjoittaa viruksia? Voi se hyvinkin olla. Periaatteessa kyllä ne itse sitä jonkun verran hyötyy sitten. Tämä on hyvin tuttu niin salaliittoteoria, mutta kyllähän se hyödyttäisi. F-Securiakin esimerkiksi, jos niillä olisi oma salainen osasto, joka näitä tekisi ja saisi. Tai jos kirjoitat jonkun viruksen, niin sitten voi olla, että sillä pääset hyvin jonnekin F-Securille töihin. Ja mä muistan ainakin huomanneeni silloin 2000-luvun vaihteessa, kun netti niin yleistyi ja sille tuli niin arkipäiväiseksi nämä asiat. Ja silloin siihen aikaan hirveästi esimerkiksi just F-Securen Hyppönen oli uutisissa aina kommentoimassa just näitä I love youta ja tämmöisiä. Ja siinä väkisinkin tulee mieleen, että siinä kyllä saattaa olla vähän ketuhäntä kainalossa, kun menee tämmöisiä uhkia telkkariin sitten maalailemaan. Ainut mikä nyt kommenteista puuttuu, että ostakaa F-Secure sitten lopuksi. Mutta ei uskoisin, että ne nyt ihan puhtaat jauhot pussissa pelaa. Sitten tässä on vielä näitä jotakin tunnetuimpia torjuntaohjelmia. Varmaan kaikki tietää ainakin AVG ja nämä perusavirat F-Secure. Yksi puuttuu ainakin, 2 puuttuu. Nortoni ja Normani. No 3 puuttuu. Microsoft Security Essentials. MSE on nyt just pankissa vaihdettiin MSE. Ja Endpoint Protection kanssa. Joo. Onhan niitä. Komodo. On sihteysvirus, on siinä paljon muuta. Kyllä. Tuossa lukee joitain. Niin. Ei kaikki tietysti. Niin. Mut. Niin, tommosia yleisiä, niinku että se ei välttämättä aina se ole se ohjelma, että sit kun on virusten torjuntaohjelma koneessa, että nyt ei voi tulla ikinä viruksia koneeseen, niin kuitenkin se käyttäjästäkin aika pitkälti johtuu ja niinku sitten just tuntee niitä toimintatapoja, niin sekin auttaa pitkälti. Hyvä. Vaikka tämä ei salli niitä jotain makroja jossain ohjelmassa. Silleen. Kyllä. Kyllä siellä oma toiminta vaikuttaa edelleen paljon. Mitäs sitten esimerkiksi, jos on, käyttää semmoista rajoitettua käyttäjätiliä, millä ei ole pääkäyttäjän oikeuksia, niin no sitä, se on periaatteessa helppo, että jos sinulle tulisi joku virus, niin vaihdat siihen adminiksi ja sillä se pitäisi olla helpompi sitten puhistaa. Mutta siis sitä, että jos on vaikka 2 käyttäjätiliä, niin ne on molemmat vaikka rajoitettuja, niin voiko käyttäjän 1 tilille tuleva virus sitten levitä käyttäjän 2 tilille? Jos... No, en ole ihan siitä varma, mutta just luulisin, että se ei. Koska siitä se kuitenkin, sille jos vaihdat siihen valvojan tilille tai pääkäyttäjäksi, sä pystyt sieltä silleen sitä toista tiliä, mihin tiliin on tullut se tartunta, niin pystyt sillä
pöydänkäyttäjän tilillä sitten niin putsaamassa se kone. Sanotaan näin, että itse asiassa minkä takia ei voi, koska niitä ohjelmia pystyy asentamaan molemmille tileille tai useille käyttäjille, mikä tarkoittaa silloin, että se asentuu kaikille, ketkä on siinä koneella käynyt. Niin, mutta sä et voi... Kaikille koneella oleville tilille. Mutta jos sulla on rajoitettu käyttäjätili, niin sä et voi asentaa muiden Silloin se ohjelma käynnistyy sillä kirjautuneella tunnuksella ja sillä oikeuksilla. Niin. Siinä mielessä ne kyllä ei kannata ajaa niillä ruuteilla ja admineilla välttämättä niin kuin joka päivä. Eikö se ole ihan hyvä idea ajaa pelkästään rajoitetulla käyttäjätilillä, mistä se viruskin on hyvin rajoitettu, että ei pysty tekemään tuloja. Sehän tuli Windowseenkin, olikohan se 15, kun se tuli niin kuin se tää lähtökohta, että peruskäyttäjä ei olisi se admin ja tuli nämä toisten mielestä huippuärsyttävät luvan kysymistä joka juttuun, mutta se oli just sitä. Eikö se ole aika tehokas konsti? On, ja sitten Unix- ja Linux-maailmassa tämähän on ollut niinku lähtökohtoja ihan alusta asti, että ruutu on eri asia kuin peruskäyttäjä. Ja siinä on vielä näitä meidän lähteet, ne voi käydä katsomassa siellä muuten langasta. Ja siinä on myöskin nuo kirjat, joita nyt ei voi tässä näyttää, kun Olli ei paikalla, mutta siinä on kuitenkin, on. Kirjan toimittaja on unohtunut jonnekin.